Oikein hyvää laskiaista Joonin kaupalta ja nyt kun on laskiainen, niin käsi hirnut. Niin sehän on laskiaispullan syöntiä, niin kuin näkyy, Jonne on päässyt tunnelmaan. Otapa kunnon haukka. Oliko pakko tulla tätä räpimistä kuvaa? No mä ajattelin, että tehdään semmonen laskiaispulla challenge. Ja totta kai kun ollaan täällä kaupalla ja Jonne on tunnetusti meidän kaupan suursyömäri, niin tehdään hänelle oma laskiaispulla. Jounin kauppamaiseen tyyliin, eli hiukan vetää yli. Hiukan tarkoittaa kymmenkertaisena, eli 100 pullaa. Jonne ottaa tuossa vähän alkulämpöjä jo. Sun maistuu sämpylällä. Ai sori, mä leikkasin sen sämpylä. No ei sentään. Niin, lähdetään tekemään. Kumpi meistä tekee se? Siihen tietenkin pallaa koko keittiöt mieleen. Noniin, ei muuta kuin lähdetään värkkiä. Noniin, nyt ollaan täällä keittiössä ja tähän meidän pullataikinaahan tulee vähän reilummin kampetta, koska tästä pitäisi saada yksi kokonainen pulla. Siihen tulee 6 kiloa jauhoa, tähän siihen tuli 3 litraa maitoa, kilo voita, kilo sokeria, paketillinen munia ja sitten kilon verran mansikkahelloa. Lähdetään veistämään. Ensin lämmitetään kädenlämpöiseksi maito, 3 litraa maitoa kädenlämpöiseksi. Täytyy sanoa, että mulla vähän epäilyttää tämä hiivan määrä. Pitää 0,5 kiloa laittaa hiivaa. Voi olla, että Jonnella vähän ruksuttaa se jälkeen, mutta katsotaan, onko maito kädenlämpöistä. On. Otetaan se veke ja tänne hiivat joukkoon. Ei muuta kuin sinne vaan. Oho. Kilo sokeria. Oho, Jonne tuli vähän ihme. Hei, raavitpa siinä, kun ajankulussa olet, niin mulle on kaardemummat auki. Elikkä siitä paketit auki ja tänne vain joukkoon. Häiritsee meillä tärkeitä töitä. Läiskipä sinne melaa hajottamaan niitä munia. Siellä on nyt munat, kaardemummat. Laitahan sinne suolaa. 1, 4, 6. Joo, no niin. Sitten jauhoja. Mikä on istuksi? No niin, veivaa. Helkä, jumala, että tuli lämmi. Siinä on nyt taikina valmiina. Me laitetaan siihen harso päälle. Ja 1,5 tuntia annetaan kohota. Sillä aikaa me tehdään kermavaahto. Ihan rehellisyyden nimissä niin täytyy sanoa, että me en ole yhtään varma, mitä tästä nyt tulee. Täällä pitäisi tulla nyt kermavaahto. Okei. Meillä alkaa olla taikina pursuuntunut ja nyt sen aika on mennä tuohon vuokaan. Pistä se tuohon ja tee sitten pulla. Jonne on muuten hyvä työntekijä. Sehän muotoutuu itsestä. Olen koskaan ennen kuvannut tämmöisellä selfie-tikulla. Aina kattoo väärään paikkaan, mutta toinen silmä kattoo, että mihin vittuu se toinen kattoo. Joo. Sulle ei juttu kesken, että Jonne on muuten hyvä työntekijä, mutta... Lihakset puuttuu. No se on kyllä totta. Rapsakkaa raessokeria päälle. Otapa sitten pannu, tai mikä tuo, vuolaista kiinni ja työnnetään uusi. On se jööteri. Painaa varmaan 10 kiloa. Tuossahan kävi semmonen juttu, että se oli vähän raaka keskeltä, otettiin uudestaan ja käytiin tuossa vähän palaveria pitämässä, niin nyt on niin sanotusti hiukan tummempi laskiaispulla uunissa, mutta ei se mitään, otahan poika esille. Tää on niinku lihamureikin. Nyt on kuule Jonne sattunut semmonen homma, että tuo vähän vielä raaka tuolta keskeltä, niin me tehdään tästä laskiaistarjoitusta semmonen, että en mä irrota tuota hattua, tursotethan tähän päälle. Paljonhan tämän paino. Se on niin. Mikä kakku toi on? 15. Se on laskiaistorttu. No niin, siinä se nyt on 15 kiloon torttu. Mutta alhaan Jonne tuhoamaan. No niin. Thank you.
Aika rasvaiselta. Ei vaan jaksa vettä. 4, 2, 5.